kyytiin. Ja sinä olet Iskelmän aamuklubin kyydissä, Mikko ja Pauliina, täällä kellon ollessa 8:37:30. Jos olit aamulla jo kyydissä, niin kuulit, että mä aloitin aamuni tuolla Tammerkosken hyytävässä vedessä. Idea lähti siis meidän eräältä kuulijalta, joka houkutteli mut sinne mukaan, ja tänään sitten toteutettiin se tuimasta tuulesta huolimatta. Sulla oli jotain ihan uutta fashioniakin. Kyllä, nimittäin muutama viikko sitten mä luin lehdestä tällaisesta hienosta uudesta innovaatiosta, joka liittyy naisten uima-asuihin. On välillä niin kiusallista kyykkiä tuolla uimahallissakin niissä omissa ihan niissä selluliiteissä ja sinertävillä säärillä ja pienessä sängessä, niin mulla oli tänään jotain uutta. Ja nyt meillä onkin puhelimessa Mia. Mia Pirinen, jolla on loistavia uutisia kaikille naisille. Mitä sä oot oikein keksinyt? Mä oon keksinyt siis tämmöisen yksinkertaisen asian kuin tavallisten naisten uimaleggingsin. Ja kaikki oikeastaan lähti, niin se oli semmoinen ajatusten virta siitä, että jokainen nainen tietää, että uimavaate on ehkäpä naisen vaikein vaate. Ja sitten toisekseen mä sitten ihastelin tuolla Brasilian rannoilla näitä brasilialaisten naisten itsevarmuutta ja ajattelin, että voiko tämmöisen olon samanlaisen fiiliksen saisi uimahalliin. Ja oikeasti siitä lähti idea, että onkohan tämmöistä olemassa tämmöistä tuotetta ja eikä semmoista sitten ollut, niin päätinpä sellaisen suunnitella ja tuottaa sitten markkinoilla. Se oli ihan mieletön keksintö. Mä nimittäin luin tästä muutama viikko sitten lehdestä ja innostuin aivan valtavasti, koska itsekin, vaikka kuinka pitäisi ajatella, että ei sillä nyt ole mitään väliä, miltä näyttää, niin en mä viihdy uimahallissa. Ei musta tunnu kivalta mennä esittelemään mun liidunvalkoisia jalkoja, missä on semmoinen 1,5 senttimetrin sänki. Joo, se on ihan totta, että se kokonaisuus jotenkin, mikä fiilis uimahallissa ollessa on, niin se ei ole välttämättä kaikille naisille miellyttävä kokemus, vaikka ei sinänsä olisikaan niin kuin epävarma omasta kehostansa. Ja me, niin kuin se ajatus meillä olikin aluksi, että jokaisella naisella tavallaan on se oma juttunsa ja oma epävarmuutensa. Tai sitten se tunne, mitä ne hakee, joka voi olla sitä ihan mukavuutta ja sitä rentoutta. Nyt mulla on myös oikea ihminen puhelimen päässä, nimittäin mä olin tuolla lomailemassa Sri Lankalla pari viikkoa sitten. Tulin sieltä pois viikko sitten. Ja siellä siis naisilla on selvästi ongelma. Uiman rannalla kun olen ja katson, kun siellä on vähän isommat aallot, niin ne vaan ne yläosat kaikilta pumpsahtaa pois. Ja niitä pitää kaksin käsin pitää paikalla aina, kun se aalto tulee. Ja mä ajattelin taas tässä, että voi naisia, kyllä on taas ongelmalla paiskattu. Kaikki siinä samassa ongelmassa, kaksin käsin pidetään yläosaa paikallaan, kun se aalto tulee. Eikö nyt voisi tähänkin jonkun ratkaisun tehdä? Maailman markkinat olisi laajat. Joo, sä oot kyllä ihan oikeassa, että joo, täytyy kehitellä tuotetta eteenpäin niin, että se kestää sitten tyrskytkin näiden yläosien kanssa. Että onneksi tällä hetkellä meidän uimahallit ja kylpylät on aika semmoisia lieviä näissä tyrskyosastossa, mutta vaara sielläkin on siihen, että jos on kovin epävarmat uikkarit päällä, että siellä voi jotain vilahtaa. Iskelmän aamuklubi. Mikko Siltala ja Pauliina Puurila.